Pekka Tarvonen, sinä esitit Valmetin lentokonetehtaan, nykyisen Valmetin Tampere-tehtaan 50-vuotisen toiminnan merkeissä järjestetyssä juhlatilaisuudessa varsin erikoisen elokuvan. Lentokapteeni Uno Karhumäen sota-aikana kuvaaman lyhytfilmin. Mikä tämä filmi oikein oli ja miten sinä tämmöiseen hankkeeseen mukaan jouduit? No, tämä vanha oppimestarini soitti minulle ja sanoi, että voitko tehdä tälle jotakin. Pelastettaisiin tämä filmi lähinnä ilmailumuseoon. Että hänellä on tämmöinen ranskalaisen Pathé-menetelmän mukainen kamera, jolla hän on vuonna 1942 Solomonin kentällä Moranen laivueesta tehnyt filmin, ja nyt hän haluaisi sen niin kuin jälkipolville säilyttää. Ja minä sitten kysyin, että onko hänellä myöskin projektori, ja se löytyi sieltä myöskin. Ja no, se oli sitten helppo kääntää videolle. Tämä projektori on tässä näin. Se on itse asiassa aika nykyaikaisen näköinen laite. No, kun me sitä tutkimme, niin kävi ilmi, että se on vuodelta 1952. Mutta mitäs erikoista tässä 9 millin, tai tarkkaan ottaen 9,5 millin filmissä oikein on? No, tässä on se erikoisuus, mitä ei enää nykypäivänä näe, että tämä reijitys on tässä filmin keskellä. Ja se vetää siitä sitä filmiä eteenpäin. Ja tässä on vielä se hyvä puoli, että tämä on tuohon 16 milliseen nähden. Niin tämä on leveältä, koska se reikä ei ole siinä tiellä, vaan se on tässä keskellä aina vetämässä. Eikös tässä itse asiassa, kun tässä on 16 millin filmiä ja tässä on pala tätä 9 millistä, tässähän loppujen lopuksi kuva-ala on käytännöllisesti katsoen liki samaa luokkaa. Niin on. Mutta tämä menetelmä ei tuossa markkinakilpailussa kyllä menestynyt, että se ei levinnyt sen pitemmällä. Jos tätä verrataan vielä vaikka 8 millin filmiin, tässä on Super 8 millistä, niin se erohan kuva-alassa on kyllä varsin suuri. Joo. Näitä Pathé-merkkisiä laitteita jonkin verran olemassa, en tiedä kuinka laajalti Suomessa levinnyt, niin kuin tässä tämä vielä vanhempi versio. Niin, tämä kamera on 9 millin kamera. Tämä ei ole se Uno Karhumäen kamera, mutta se on ilmeisesti ollut vähän samantapainen. Joo. Tässähän oli erikoisuutena se, että filmi oli kasetin sisällä. On tietysti tosi monissa muissakin, mutta tämä kasetti on aika lailla erikoinen. Tätä joskus pikkupoikana on tullut itse käytetyksi, niin tämä piti itse ladata pimeässä, laittaa filmirulla tänne sisälle ja tämmöinen suojakansi päälle ja lopuksi toinen kansi. Se oli aika tavalla hankala järjestelmä. Mutta siinä ei sitten tarvittukaan muuta kuin kasetin vaihto, kun se loppui. Aivan. Tuossa totesit, että tuo on aika nykyaikainen. Tässä on saman tekniikan antiikki ja sitten tämmöisilläkin on epäilemättä elokuvia esitetty ja nähty. Kyllä. No, minkälaisessa kunnossa nämä Uno Karhumäen filmit olivat silloin, kun ne sinun käsiisi tulivat? No, nämä oli suhteellisen hyvässä kunnossa. Niitä oli säilytetty hyvin ja kaikki tämä laitteisto pelasi. Tämä oli minulle uutta. Minä tämän kanssa vähän aikaa räpeltelin ennen kuin tämä. Ja tässä on portaaton nopeuden säätö, mikä helpottaa huomattavasti videokameran asettelua ja sitten myöskin tämä yksinkertaisuus. Tämä on hirveän yksinkertainen tämä menetelmä. Että tämä lataus on nopea ja eikä tässä ole mitään turhia kommervenkkiä. No, tuo oli ilmeisesti hyvin harvinaista, että siihen aikaan yksityisillä sotilailla oli valokuvaus saati sitten kaitafilmausvälineitä mukana. Sehän itse asiassa jopa oli kiellettyä. Että mitenköhän Uno Karhumäki on mahtanut aikanaan onnistua tämän työn tekemään. Tämä olikin niin salaperäinen juttu, että muun muassa Karhumäen pitkäaikaiset ystävät nuoruudesta saakka, niin eivät hekään tienneet tästä filmistä mitään.
vaan he ihmettelivät, että ei ole koskaan nähnyt tämmöistä vilmiä. Mitenkä se on sitten kulkeutunut rintamalle? Minä luulen, että Uno Karhumäki on vaan laittanut Moranen hattuhyllylle kameran ja vienyt mennessään sen suuremmin miettimättä, koska hän on jo valokuvia tehnyt itse 13-vuotiaasta lähtien. Valmistellut silloin kaikki kemikaalit ja ollut kiinnostunut kuvauksesta, ja siitähän heille myöskin tämä ilmakuvaus aikoinaan syntyi sitten. No, tämä on joka tapauksessa tavattoman harvinainen elokuva. Kovin suuria ihmeitähän siinä ei ole, mutta historiallinen harvinaisuus se on, ja siinä mielessä mielenkiintoinen. Että tämä on mielenkiintoinen filmi sikäli, että tämä antaa käsityksen siitä ajasta ja niistä oloista, missä nämä rintamalentäjät elivät. Ja lisäksi tässä filmissä on se hyvää, että siellä on myöskin sen paikakunnan väestön elämää. Ja se oli hyvin ankeata. Se selvästi on ollut erittäin ankeata niissä oloissa. No, me näemme nyt, mitä Uno Karhumäki vuonna 1942 kameran silmän läpi näki Petroskoissa eli Äänislinnassa ja sen lähiympäristössä. Oli Moranen laivuessa sota valmis. Kohta juhannuksen kynnyksellä alkoikin sotatoimet ja ensimmäinen lentue lähti tässä tehtävään. Naarajärven lentokentällä aloitettiin ja monen tukikoodan jälkeen lopulta siirryttiin Äänislinnan lähelle Solomannin lentokentälle, mikä lentokenttä näkyy tässä, ja siihen ensimmäinen lentokone laskeutuukin. Tässä on Äänislinnan kaupungissa on lentuen asunto, talo, ovesta astuu ulos lentuen päällikkö Siiri Jäinen. Lentuen varapäällikkö Puhakka ja Hyrkki toisena, molemmatkin toimi varapäällikköinä. No Salmi, Myllylä, Karhumäki, Terho, Eriksson, Leinonen, Lehtonen. Siinä meidän sotavanki, joka oli avusti tehtävissä, on Alitalo, Reinikainen. Tässä olikin lentuen lentäjät. Tämä äsken sanottu sotavanki oli semmoinen poika, joka siivoili huoneet ja teki kaiken näköisiä apuna oli. Siinä on Solomannin Soranen kiitotie. Pöly tuppas vaivaamaan, ei ollut asfalttia päällysteenä, hiekka vaan. Siinä on lentuen koneita, Morani Saulnier, ranskalaisvalmisteinen hävittäjälentokone. On pensatynnöreitä ja kaikkia kamaa. Takana taustalla näkyy komentoteltta Enso Paavista tehty. Joo, tässä on komentotelta edessä paseeraa yksi lentäjä ja kohta tuleekin käskyjako. Sieltä miehet tulee ulos, 3 lentokonetta lähtee tehtävälle. Lentuen päällikkö antaa tässä käskyn. Kartosta katsotaan lentoreitti, käsky tuli selväksi ja niin lähdetään. Siinä on koneen tunnes numero 1 lentuen päälliköllä. Sinne ohjaamoon syöksyvyöt kiinnitetään ja kone käynnistetään. Lossit edestä pois ja matkaan. Karhumäki astelee siinä verkkaseen koneelle. Ei näytä surumiestä sotahommissa painava. 3 oli tunnusnumero, onnenluku. Sinne ohjaamoon.
Samalla tavalla syöksyvyöt kiinni, selkäpanssari suojaa takaa tulevilta luodeilta, näkyy tuossa selän takana. Sitten koneen käynnistys, lossit pois ja matkaan. Siinä näkyy, se oli Puolakkaisen Jakeli, aina iloinen poika. Ajelee tuolla nollamerkkisellä tunnuksella. Siinä lentoon lähtö. Nyt koneet palaavat lennolta. Nyt kun siinä on tuommoinen koukkaa, se on ilmeisesti joku kone ammuttu alas. Se oli sen merkki ennen laskua. Ja se sitten välittömästi laskukentälle. Siinä hiekkapölyjä pölisee ja kevyesti poukahdellen tullaan maahan. Tällä koneella oli verrattain suuri laskunopeus, 180 kilometriä tunnissa. Siihen käännetään korsu eteen, mihinkä kone sitten vedetään suojaan. Hermosavut lennon päälle. Tämä kuva onkin jo Hirvaksesta, joka on 100 kilometriä Äänislinnasta pohjoiseen oleva lentokenttä, mikä oli sitten Solomanin jälkeen lentuen seuraava tukikohta. Siinä on Hirvaksen kentän äärellä oli tämmöinen hyvin kaunis suvanto. Muun muassa mukava sauna sen rannalla Kyleskellä. Siinä on ammuttu suomalainen tiedustelukone Lysander alas, joka oli lentolehtisten levittämislennolla. Tuossa näkyykin noita jäljelle jääneitä lentolehtisiä, joita sinne vihollisen puolelle oli tämä kone heittämässä, mutta tuli ammuttua alas tämän kentän lähettyvillä ja syöksy tähän männikköön. Siinä on katkaissut melkoisen honga ja vielä seuraavaankin puuhun törmännyt on kuoret pois. No niin, tämä on meidän majapaikan edustalla. Siinä on eräs venäläinen sotavanki, joka pieni puita ja teki kaikennäköisiä avustavia tehtäviä. Mukavan näköinen mies ja hyvissä vehkeissäkin. Tässä astuu jokapäiväinen näky Äänislinnan kadulla, kun sellaiset työleiriläiset menevät aamulla työhön ja palaavat illalla pois. Se oli sitä väestöä, mikä oli jäänyt Äänislinnaan, kun varsinaiset sotatoimet olivat päättyneet. Se oli ikääntyneitä ihmisiä, etupäässä naisia. Tuossa suomalainen sotilas oli näitä saattamassa. Silloin oli ravitsemustilanne huono niin suomalaisilla puhumattakaan venäläisillä ja näillä työleiriläisillä. Siitä johtui melkoisen suuri kuolleisuus ja tässä on joka viikkoinen näky, kun näitä vainajia saatetaan Solomanin lentokentän hautausmaalle. Tämmöisillä vankkureilla, jotka oli tyypillisiä venäläisien ajoneuvoja, tuommoiset nelipyöräiset vankkurit. Tässä on tätä saattoväkeä, jotka kävelivät perässä, etupäässä naisväkeä. Suuri osa näistä työleiriläisistä olikin naisia. Tästä Puomi alta menee maantie tänne Solomaniin. Nämä onkin tieviitta, jossa tämä hautausmaa sijaitsi. Oli siellä jokunen vanhempi mieskin aina mukana, mutta nuoret miehet oli kaikki joutuneet sotajoukkojen mukana peräytymään Venäjälle. No, eräs Äänislinnan
kivitalokin, mikä oli jäänyt jäljelle. Tämä porukka on taas, se on sotavankia ja nämä tulivat kunnostamaan Viitanan lentokenttää, mikä oli noin 20 kilometriä Äänislinnasta. Siinä näkyy olleen vartija mukana ja nyt sitten annetaan työtehtävä. Tämä on sellainen työkäskyjako ja nämä kaikki ovat venäläisiä sotilaita, jotka ovat joutuneet sotavangiksi ja nyt töihin. Verkkanen näkyy olevan työtahti. Tässä näkyy näitä sen ajan sotilaiden kasvoja. Nämä miehet olivat suomalaisia sotilaita vastassa vuonna 1941, vuonna 1944. Mutta olihan siellä hyvin sympaattisen näköisiäkin ihmisiä. Tässäkin tämä jyrä-ajaja ja miehen näystä mikään puutu. No niin, sitten vapaa-ajan viettoa komentotelta edustalla. Oli siinä hyvä sohva ja hyvä istua ja tupakoida. Tupakka näkyy olleen kovasti muotia silloin. Alitalo siinä vernistelee. Siinä vedetään jälleen konetta ulos korsusta. Tässä nähdään, tässä koneessa on edessä 20 millin tykki ja 2,5 konekiväärit siivissä. No Myllymäen Jokke. Joo, ja tässä on meidän laivueen sairaanhoitaja, esikunnan kirjuri ja meteorologi sääasemalta. Nämä kaikki naisia. Ja kovastihan naiset tuntuu olevan suosiossa siihenkin aikaa. Janhosen Vesakin siinä, ja Puolakkaisen jakeli. Turkin Repe, myöhemmin ilmavoimien komentaja. Vähänhän tämä laulu loppui ja lyhythän se virsi oli. Mutta näin kohta 50 vuoden jälkeen niin aika mukavalta, tai et ole niin mukavalta, mutta mielenkiintoiseltahan se ehkä tuntuu. Kiitoksia paljon. Universiteetti Jouko Knuutila, tuossa äskeisessä filmissä katselimme Uno Karhumäen aikanaan käyttämiä Moraan-koneita. Minkälainen se Moraan nyt sitten oikein lentokoneena mahtoi olla? Niin Moraanehan oli ranskalaisvalmisteinen kokometallikone. Se otettiin massatuotantoon vuonna 1937 ja se oli siihen aikaan varsin nykyaikainen kone. Se oli varustettu sisävedettäviin laskutelinein ja suoritusarvoista mainitakseni sen maksiminopeus tällä alkuperäisellä koneella oli pinnassa noin 370 kilometriä tunnissa. Käytännössä tämä kyllä supistui sitten matkanopeutena sinne noin 300 kilometriä tunnissa. Koneessa oli myöskin aseistus, 2 konekivääriä siivissä ja 1 20 mm tykki. Eikös tuo runsaan 300 kilometrin nopeus ollut jo aika hidas toisen maailmansodan päivinä? No toisen maailmansodan päivinä tämä sitten osoittautui kyllä liian hitaaksi nopeudeksi, mutta silloin ennen sodan alkua tämä vielä riitti niihin olosuhteisiin, mitä silloin oli. Ja lentoominaisuuksiltaan tämä kone oli varsin hyvä. No miten kauan niitä meillä käytettiin, vieläkö ne olivat sodan jälkeen käytössä? Nämä koneethan meillä tulivat käyttöön talvella 40. Ensimmäiset koneet tulivat helmikuussa 40. Ranskan valtiohan lahjoitti Suomelle 50 Morane-konetta talvisodan alkaessa. Tosin näistä saatiin vain 30 sitten käyttöön. Myöhemmin hankittiin näitä lisää. Niitä oli kaiken kaikkiaan noin runsaat 80 konetta. Tarkka luku taitaa olla 87. Ja sitten pian sodan jälkeen nämä poistettiin meiltä käytöstä. Niin, mutta ne olivat kuitenkin kovin erilaisia koneita kuin ne, mitä te tänä päivänä ilmavoimissa lennätte. Minkälaisia välineitä teillä nyt vuonna 1986 mahtaa oikein olla? No tänä päivänä meidän lentokoulutusjärjestelmämme päälinjaan periaatteessa kuuluu 3 erilaatuista konetyyppiä.
Ensimmäisenä on alkeiskoulukone, jota edustaa kotimainen Vinka. Se on suoritusarvoiltaan suhteellisen vaatimaton ja kevyt kone, mutta se antaa kuitenkin varsin hyvät valmiudet ohjaajaoppilaalle sitten siirtyä seuraavaan koneeseen, jota edustaa Hawk-suihkuharjoituskone, joka tässäkin taustalla esiintyy. Hawkin suoritusarvot sen sijaan ovat jo melko laajat, siis sen lentoalue on laaja sekä suoritusarvojen että vaativuuden osalta. Ja se antaakin sitten ohjaajille erinomaiset lähtökohdat siirtyä varsinaisiin hävittäjäkoneisiin, joka on tämä 3. taso. Ja hävittäjäkoneinahan meillä ovat Draken-koneet ja MiG-21-koneet. Me olemme nyt täällä Pirkkalassa Satakunnan lennostossa. Onko teillä täällä kaikkia näitä konetyyppejä? No kaikkia näitä konetyyppejä meillä ei ole. Meillä on Vinka-koneita, sitten tämä Hawkia, Draken-koneita. Ja sitten ilmavoimilla on myöskin muihin tarkoituksiin muutamia konetyyppejä, yhteyskoneita, on kuljetuskoneita ja helikoptereita. Helikoptereita ja kuljetuskoneita meillä ei ole täällä, mutta näitä yhteyskoneita on muutama kappale. No miten kauan te täällä Pirkkalassa nyt olette tähän mennessä ehtineet olla? Tämän Pirkkalan lentokentän rakennustyöthän aloitettiin vuonna 1977 ja ensimmäiset lennoston osat siirtyivät tänne syksyllä 1979 tuolta vanhalta Härmälän kentältä. Tämän jälkeen sitten tänne on vähitellen siirrytty, kunnes suurempi siirtyminen tapahtuu viime kesänä, jolloin lennoston Porissa olleet osat siirtyivät kokonaisuudessaan tänne Pirkkalaan. No, tätä on nyt jo lähes vuosikymmentä tätä teidän Pirkkalan paikkaanne rakennettu, joko täällä kaikki on valmista? No valmista täällä ei suinkaan ole. Voidaan sanoa, että rakenteiden osalta me olemme noin puolitiessä. Rakennustoiminta on vielä kovasti kesken, mutta eteenpäin koko aika mennään ja me uskomme, että lähivuosien aikana tämä rakennusohjelma myöskin pystytään toteuttamaan, mikä nyt on laadittu. Tuo varsinainen kenttä